Niin, kuinka sen joen yli ennen kuljettiin? Venehellä. Siinä oli siinä Plukkalan rannassa oli venes ja sitten oli toinen siinä Jokelan kohdassa. Ja niin siinä sitten avaimet oli joko Plukkalassa, se joka oli Plukkalan kohdassa, niin se oli avaimet sisällä. Se pyydettiin aina sitten avaimet, jotta kun oli kiinni siellä rannassa. Ja samoin Jokelan kohdassa sitten. No entäs jos molemmat veneet oli toisella puolella jokin? No sitä odotettiin sitten ja huudettiin, että tuokaa vene tänne. Ja sieltä melkein joku tuli siitä naapurin, niin kuin Kujala oli siinä Jokelan kohdassa, niin sieltä aina joku tuli sitten niistä lapsista, eli välistä aikuisetkin. Sellaista se oli. Oliko ne veneen mallisia vai proomin mallisia? Sellainen niin kuin tasapohjainen ja tasapäisiä. Joo, tasapohjaisia. No minkä takia se joen ylitys oli niin tarpeen sieltä? No kun se konttorin kauppa ja osuuskauppa oli siellä toisella puolella. Oliko muita asioita, jotka oli toisella puolella? No Porismalan asemalle sitten piti sinne, tuli kaikki paketit ja joskus sellaiset kirjatut kirjatkin, niitä piti hakea sitten Orismasta. Se oli liika pitkä matka kiertää Pertilän siltaa tai Heikkola siltaa. Aivan. No kuinkas entä sitten nämä isäntämiehet, jotka nyt joilla oli myydä viljaa, niin niiden vissiin piti päästä myöskin asemalle niiden jyväkuormien kanssa? Ne joka no kyllä Pertilän siltaa. Heikkolan silta oli niin paljon soukkaa ja sitten niin paljon, siinä ei saanut esimerkiksi hevosaa mennä juosten ollenkaan, vaikka oli tyhjä kärry perässä. Mutta Pertilän siltaa sitten kaikki ajettiin. No tässä oli tietysti syytä jo kovasti siihen, että piti saada silta, mutta mistä se oikein syntyi? Kuinka se syntyi se silta-ajatus? No siinä on Nikulan Rauha on siihen oikein alun sanonut. Se on Sievistä Rauha kotoisin ja niin, sillä oli paketti Orismalan asemalla ja se tuli meille sitten, jotta onko kauppaan niin kuin asiaa Orismalan merään. Piti Pertilän siltaa tai Heikkalan siltaa kiertää. No mun piti lähteä kauppaan niin muutenkin, niin mä sanoin, että no kyllä mä sen haen. Ja siinähän sitten soitettiin suutansa ja kaikkea, niin se Rauha sanoi, että onko Ulvilla nakat niin huono, että ne saa tuohon siltaa. Jotta mun akaskin on Auneksen silta, akat alkanut. Ja siinä kun aikansa toimitettiin, niin mun äiti lähti Plukkalan mennen työ ja minä lähdin Nivukosken Jaakon työ. Ja mä muistan sen Reesun sitten, kun mä juoksin, kun mä silloin pääsin vielä juoksemaan. Mä juoksin alkumatka ja mitä likempänä Nivukoskia mä pääsin, sitä hiljaa vauhti mulla oli. Mutta mitä mä sanon, kun mä illalla 8 jälkeen menin sinne. Sitten mun piti tuumata. Sitten mä istuin takkakivellä ja toimitin. Sitten mä yhtäkkiä kysyin, että tarvakkaa mitä Nikulas tehdään huomenna. No siellä pidettiin ristiäisiä, vihkiäisiä, mitä kaikkia kuki. Niin emäntä sieltä, se kehräs villoja ja sanoi, että tehkää mitä tahdotta, mutta tekisiä sillan. Niin mä sanoin, että no niin, me teemmekin. No isäntähän otti siinä, kun koira karikasta, niin se meni. Oikeinko totta? Mä sanoin, että joo, mä oon päättänyt, että kun ei kerran miehet saa, niin täytyy akkaan ruveta asiaan. Niin isäntä meni puhelimeen ja se soitti. Ja siitä se alkoi sitten. Nikulas oli huomisin ensimmäinen kokous sitten ja se oli päivää, mä en muista, mutta maaliskuu se oli 20 päivän jälkeen, niin seuraavana vuonna ensimmäinen päivä kesäkuu tuli akkaan sillä vihkiäsi. No, odota hetki. Rauha ei päänyt vihkiäsi. Minkä takia Rauha ei voinut tulla sitten sillan vihkiäisiin? Hilkka syntyi samana päivänä. Ja sitten kätilö oli vielä silleen sanonut, että kun ei ketään apua ei ollut sitten kylältä. Se oli Ylistarosta se kätilö sitten. Niin se oli sanonut, että no mitkä ne juhlat sellaiset on, jotka niin kaikki menee, että kun koko kylässä on lakkuja kotona. Niin se Rauha oli sanonut sille, että jos en mä tässä laissa olisi, niin siellä olisin minäkin. No niin. Ja Hilkka on syntynyt sinä päivänä. Ensimmäinen päivä kesäkuun. No sun äiti meni sinne Werneriplukan luokse. Mikä se oli Werneriplukan osuus tässä silta-asiassa sitten, no kun sinne nimenomaan mentiin? No ne, se oli Ulvila Svenne, joka nyt oli kunnassa asioon ja sillä lailla, että sehän oli kunnanvaltuutus tosiaan.
Sehän meni sinne ensimmäiseksi ja minä menin Nivukosken Jaakkoon. Jaakko oli sellainen, se oli niin paljon sairas, että se ei pystynyt oikein mitään, mutta pää oli kuin parta veitti, niin se oli sitten, minä menin sinne. Ja, mutta siinähän se olikin vitsi, kun mä juoksin, kun mä menin alkumatka, mutta sitten mitä liikemään pääsin, sitä hirkempaa mä menin. Mutta siellä oli sitten väki kuolla illalla, se oli 8 maissa jotakin. Mä ajattelin, mitä mä kuulkaan niille sanoa. Aikani tuumasin ja tuumasin, mä kysyin, että tarvokkaan mitä Nikulas tehdään huomenna. Siellä oli ristiäisiä, siellä oli vihkiäisiä, mitä kaikkia siellä oli, mä muistakaan kaikkia. Niin emäntä sitten kierräs villoja nurkas, niin mä kysyin, että mitä se hulta tekee, kun se oli hultasen. Niin en mä tiedä, mutta tehkää siltaa. Niin mä sanon siihen, että no sitä me teemmekin. Ja siitä se alkasi. Millekä muille kylille tämä silta oli? No, tärkeä ja tarpeellinen. Kuivilla ja Laurualla. Kuivilalla nyt oli Heikkolan silta ja Laurualla oli Perttilän silta, että Uuvilla oli se. Kaikki sitä tärkein oli. Mutta eli pukkisiltaa, sen te tiesitte, että se on mahdollista tehdä ja joo, olitte oli nähnyt siellä Auneksessa. Tai joo, siellä tiesitte, oli, minä en ole siellä. Olen ollut sitten katsomassa, kun sitä ruvettiin tekemään, niin meitähän mentiin oikein autolasti katselemaan sitä miehet. Tietysti tarkasti, jotta menettiin Auniksen siltä oikein katsomaan, minkälainen se on. Ja niin, se oli sitten tosiaan sitä päivää, mä en muista, mutta maaliskuu se oli 20 päivän tienoille vähän jälkeen. Minkähän niin takia se oli nimenomaan se pukkisilta ja puusta tehtävä silta? No kun ei saanut siihen aikaan mitään vielä sitten, että se oli vähän niin kuin vain sellainen hätäpräiskä siinä. Mutta hyvä olemassa oli, mutta siinä oli vaan vaikeutta, kun sen piti aina ennen jäidenvetoja purkaa ja sitten kun jäät oli mennyt, niin sitten se koottiin. Joo. No sitten kun naiset rupes rahaa keräämään, niin mitenkäs se tapahtui? No ompeluseuroja pidettiin ja Uuvilas oli kauhean innostunut. Meillä oli joka viikko ompeluseurat johonakin. Arpoja myytiin ja oli meillä myyjääsiäkin ja kaikkia sellaisia, mutta rahan. Sen mä muistan, että Uuvilas tuli niin kuin eniten rahaa, mutta en mä niitä määriä muista. Mitä arpajaisissa oli voittoina? No esimerkiksi juusto. Akkaa juusto ja mitä kulloinkin, mitä kukin keksii. Muistatko mitään aivan erikoista tai sellaista erityistä, joka oli vähän niin kuin ihmeellinen voitto? No en muista kyllä. Sitä lämmin leipä, ne oli sitten kanssa, että kun joku emäntä oli leiponut, niin ne oli kanssa, ne oli niin kuin sitten sellaisia, jottei se päävoitto ollut, ne oli niin sitten jäljistä päin. No sitten puhuttiin, että pidettiin silta-iltamia. Minkälaisia ne oli? No siellä oli, meillä oli sitten se Perkkilän Eino, joka oli vanha haitarisoittaja, niin se elpyi siinä sitten, kun mun eno oli ylipäänsä vahtimestari ja tiesi sitten aina, koska ei ole ylipäänsä juttuja, niin sitten mennään. Saatiin pitää ylipäänsä iltamia ja väkiä oli sitten hyvin. Niin, Erkkilän Eino sitten veti haitaria ja ne pelikaanithan oli ennen vanhaa. Minä olen ollut kyllä niin paljon, että minä en ole niiden aikana taas sinut. Siellä oli sitten Piuolan Arvi ja Ikolan Väinökösen nimi oli Väinö, joo. No. Ja Erkkilän Valte soitti pianoa ja Eino veti aitaria laulua. Hyvä. Ja siellä tanssittiin sitten? Joo, ja ilman muuta. Sen verran oli ohjelmaa, jotta vältettiin sen veronmaksu. Niitä piti olla 3 ohjelmaa sitten. Että niin. Sitten sai ruveta tanssimaan, niin sitten ei tarvinnut maksaa sitä huviverua. No sitten oliko siinä näitä siinä siltahommas johtokuntaa tai sitten toimikuntia, no niistä voisi vielä kertoa. Niitä oli siinä oli sitten Uuvilasta oli Pukkola Venne ja Nivukosken Jaakko ja Erkkilän Eino ja en mä muita kyliä tiedä, mutta joo, joka kylässä oli omat sitten jotka oli niin kuin päänä. Joo. Ja sitten järjestivät sitä. Ja naisilla tietysti oli oma toimikunta. Naiset sitten aina keittää kahvia ja arpavoittoja, niin oli ne arpavoitot oli sitten, niitä piti olla. Niitähän sitten myytiin kanssa. Vähän muuallakin ei vai meidän kyllä se on. Mulla ainakin oli, kun mä menin Ylistaronkin kauppaan, mutin joukkoon sen ja
Sain paljon monta kertaa venkin ylistä ronnaripalueita. Siinähän nyt, kun tätä aikaa ajattelee, niin sota oli loppunut vuosipari sitten. Joo, niin ihmisillä oli kova halu olla koossa. Ja... Joo, näin on. Se oli oikein tosi hauskaa ja mukavaa aikaa. Sodan aikana esimerkiksi tanssi oli kiellettyä. Joo, niin näin on. Sitten oltiin kovin halukkaita siihen yhdessä kokoontumiseen. Joo. Olisikohan sitä siltä hommasta tullut mitään, jos se olisi ollut miesten varassa? Joo, sitä minä en tiedä, mutta se vain, että kun akat oli asia. No kyllä, siinä oli myös sellainenkin juttu. Oli se vaivi Ulvinen, Juha Ulvinen, niin siellä oli sitten, kun Ulvilas oli joka viikko se ompeluseura. Sitten oli siellä vaini Ulvisessa, sitä sanottiin vaini Ulvisessa, niitä Ulvisia oli monta. Niin se isäntä sanoo mulle, että mä oon valtuustossa tätä asiaa tuonut monta kertaa, mutta ei siitä ole mitään tullut. Niin mä sanoin, että joo, mutta nyt tuloa, kun akat on asialla. Se meinasi sitten, että kuinkahan tuo nyt oli, mutta sitten kun oli akkaan sillä vihkiä, niin se tuli sanomahan mulle, että kyllä se niin on. Akat oli asialla, niin silta tuli. Kuinkas sillan paikka, mihin silta tehdään, niin oliko siinä eri paikkoja? No sitä minä en oikein tiedä, kun se oli vähän niin kuin miesten juttuja, mutta se oli, sen mä tiedän, että Jokelan Jussi lahjoitti sen maan, missä se tieto on. Ja Valtalan puolella olikin sitten se Valkama, että sieltä ei tarvinnut pyydelläkään sitä maata. Mutta Jokelan Jussi lahjoitti sen maan, mistä se tietettiin. Joo. Sitten silta piti suunnitella. Mä oon jostakin lukenut, että siinä oli ensin niin kuin naisilla vähän sellainen vähäisempi se ajatus, että tehdään vain niin kuin omin päinsä, mutta joo, sitten... Joo, niin oli, mutta sitten kun miehet tuli, niin sitten siihen tuli aivan... Siinä oli sitten Niukosken Jaakko ja Erkkilän Eino ja Pukkalan Venna sitten. Nehän siitä sitten sen... Kuka sen piirsi sen sillan ja suunnitteli? Olikohan kuule se jo Vaasasta. En ole kyllä varma tästä nimestä, mutta mun mielestä joku Nordberg. Nordström. Joku sinne päin. Ollut tiepiirin pomoja. No joo, justiin. Joo. Ja se oli Vennepukas sitten sen aikaa sisällä, kun sitä alkaa siltaa tehtiin, jotta se valvoo sen sitten koko ajan. Kuinkas... Kolme miestä oli sitten niin kuin vakituisia ja kaikki muut oli kökkäväkiä sitten. Joo. No, mitenkä se puutavara hankittiin, mistä silta tehtiin? No, se kerättiin. Se kerättiin ja Uovilla ja Kuivilla ja Lauroilla nyt oli ilman muuta niitä oli, mutta sitten niin Uovilla siellä päin on niin kuin huonoja metsiä, mutta sitten kun piti saada ne pitkät sinne, jotka piti olla 13 metriä, niin niitä pyydettiin sitten Valtaalan puolella. Oliko Valtaalaa silloin pitempää mettää? Oli Valtaalaa silloin parempaa mettää. Nyt justiin olikin puhetta tuolla kylöjen tuolla, kun siellä on yksi Valtaala-asia. Se sanoo, että hänkin on tuonut siihen akkaan silloin yhden puun, joka oli 13 metriä, oliko siinä 20 senttiä vielä sitten päällä. Joo, siinä... Joo, ja se piti olla sitten määrä vahvuuskin sieltä ylhäältä vielä. Ja mäntyä. Niin, siitä ei ollut puhetta mitään. Niistähän tehtiin ne alapukit sitten, jotka juntattiin sinne. Joo, ja sitten siinä alapukissa oli vielä sellainen, me sanottiin, se insinööri, se oli Nordberg joku sellainen. Niin se sanoi, että sellaista konetta ei ole keksitty, että niitä sieltä saadaan pois. Ja mä muistan, kun olen tullut töistä, kun olin meijerillä töistä, niin kuin tyhjään, ennen kuin tämä kiintosilta tuli, nehän piti ottaa pois sieltä. Niin kuin tyhjään ne sieltä vain nousi. Mulle oikein jäin katsomaan, kun muistaa sen Nordbergin puheen. Joo, ja kun niitä on nostettu pois, niin se osa, mikä on ollut juntattuna sinne maahan, joen pohjaan, niin se oli aivan tervestä. Joo. Hyviä päreitä olisi saanut siitä vielä. Mennäänpä vähän eteenpäin sitten. Kuinkas kun nyt sitten oli puutavaraa ja paikkakin selvisi, niin oliko muita paikkoja kuin tämä yksi? No minä en ainakaan tiedä, kun se oli vähän niin kuin miesten touhua sitten, että meillä oli vain se ravintola ja se rahan kerääminen. Joo. No sitten kun piti saada kökkäväkiä sinne, millä tavalla sitä kutsuttiin? No ei mitään muuta kuin sanata. Toisellensa sanoa. Ja väkiä tuli. Ja mielellään tultiin töihin. Joo, ei. Joo.
jos vain suinkin pääsi, mutta ainahan ne kaikki pääsi. Tehdään hyvää, kun itselle tehdään. Näin on. Joo. Tuota, siinä oli, olikohan siinä joku systeemi, että joka kylässä oli sellainen, joka pyyteli kökkähän vai? Kyllä, meidän kylässä oli Nivukosken Jaakko, kun Jaakko oli sellainen sairasta, se ei ole pystynyt oikein mihinkään suurempaan töihin, mutta pää oli kun parta veitti, niin se sitten soitteli kaikki, että silloin aina jos tuli sellaisia asioita, se jouti soitella ja sillä lailla se meni. Joo. Sitten. No kun nämä alapukkien puut juntattiin sinne, niin täällä oli 19 kaiken kaikkiaan. Joo. Niitä pukkia ja joka pukkiin meni 10 puuta, niin mistähän se juntta saatiin sitten? No se oli Vaasasta. Ja se oli, oliko se Nuusperi vai mikä sen oli, ja se, joka sen hommas sitten se piiriinsinööri. Ja se oli vennepukas sitten sisällä koko ajan, kun okkaan siltaa tehtiin. Aivan. Olikohan siinä jotakin muita koneita? Muistatko siinä työmaalla? En kuule muista. No, muistatko, sattuuko siinä mitään tuota vahinkoja, tapaturmia tai semmosia? No ei, mun mielestä ei sattunut. Jotta jokaisi tuota rautakanki vissiin meni jokeen. Niin meiltä kuin muiltakin. Jaha. Elikkä ja niitä oli siellä kuin Akkasilan kohdassa kyllä. Aika monta rautakankia olisi joissa. Mä muistan semmoisen asian, kun pikkupoikena nuorena siinä uitiin paljon, niin niitä rautakankikertomuksia oli kyllä, että kun ne on pystys siellä, että älkää sukeltako, ettei me sukellatte rautakankeen. Mutta ne oli aika syvällä ja tuskin nyt pystyyn olisi jäänyt, mikä tietää. No, tästä olikin jo puhetta, että nämä tiemaat tuli lahjoituksina, ja se varmaan oli siihen paikkakysymykseenkin vähän tällainen helpottava asia, kun Jokela antoi sieltä sen tiemaan, ja se on ollut Hermannortulan maata sitten tässä, niin, kun, oli se ja Valkama. Joo, että sinne ei tarvinnut pyydelläkään. Voisitko sä sanoa, mikä se sellainen Valkama on, kun no, välttämättä ei kaikki tiedä? Ennen vanhaa, kun paljon jäälle mentiin hevosilla, niin se oli sellainen Valkama, josta pääsi. Niin kuin Ulvilan kohdassa oli sitten Ulvisen kohdassa, jotta kun Valtalasta tultiin jäälle, niin mentiin pitkin jäätä ja sitten Ulvilan kohdasta noustiin ylös. Joo. Se oli sellainen nousupäivä. Loivennettu ranta. Niin. Aivan. Tuota, kun nämä kaikki tekijät oli rintamamiehiä, niin olikohan niille jäänyt sieltä sodasta mitään sellaista yhteishenkiä tai yhteen hiileen puhaltamista? No kyllä se mitä luulet? Kyllä se oli, jotta se oli kyllä sitä, että kun sitä joku, jotta se tuumattiin aina, että mikä on niin kuin parahin. Ja sitten joka keskisittiin, jotta se olisi niin kuin parahin, niin se oltiin sitten samaa mieltä. Että ei siinä ollut sellaisia vastaansanoja. Oliko, ainakaan mun tietääkseni. Joo. Oliko joitakin ihmisiä, jotka teki erittäin paljon sitä kökkätyötä? Niin kuin enemmän, mikä oli niin kuin asetettu taloja kohori? No sitä kuule, mä en oikein muista. Alkaa, että oli aina sitten se kaffin keittäminen. Joka... Niin, miten se ruokapuoli niin sitten hoideltiin sinne? Ei tarvinnut omaa evästä no, olla ne mukana. Ne oli niin, että siinä oli niin kuin kaffi, mutta siinä oli sitten aina voileipää ja sellaista, että ei oikein ruokaa laitettu, mutta niin, jotta siinä tuli sitten sen kaffin kanssa kaikkia muuta lisäksi. No, oliko se Amerikan kaffia vai mitä se no, oli, kun sodan aikana hän oli? Että Akkolan seiti lähetti, Lilja kirjoitti Vellosen Lilja Amerikkaa täällä sellaista, niin sieltä tuli 5 kiloa kaffia. Hyvä. No, muistatko joistakin erityisistä tapahtumista sillä siltatyömaalla? No, viljeltiinkö siellä huumoria? Joohan nyt toki, mutta kun mä en ole ollut muuta kuin silloin aina kun kaffin keittämisessä ja Leppisen Tyynen työnä ja sitten Viljouvisessa niitä keitettiin, niitä kaffia. Justi. No sitten semmoinen puusta on ollut puhe, mutta siihen tarvittiin paljon rautaa, kun ne puut vedettiin sellaisella pultilla kiinni sitten toisiinsa, että niin mistähän se saatiin ja kuka niitä mahdollisesti teki?
Niin siis niitä mä en tiedä. Siitä voit kysyä Vuorisen galleriasta. Tehdäänpä niin. Se tietää, että on paljon enempi kuin minä. No sitten tällainen tärkeä nimi, kun mistä tuli sana Akkaan silta ja kuka sen keksi? No sitä minä en tiedä, kuka sen keksi, mutta siitä se tuli, että kun meitä oli kolme akkaa, jotka lähti ensiksi sen tähden. Nikulan Rauha tuli meille, silloin oli paketti asemalla. Ja kun ei ollut siltaa, piti kiertää Perttilän siltaa, niin se siinä aikassa sitten juoruttiin, niin kuin nakat juorua. Niin se Rauha sanoi niin uskoa, että onko Ulvilla nakat niin noloja, että ne ei saa tuohon siltaan. Ja aikassa jutultiin, niin minä lähdin Nivukoskeen. No käyttikö siinä joku sitä sanaa Akkaan siltä? No ei, se tuli siitä, että kun se nakat pani matkaan. Mutta osaatko sanoa, koska sitä on ensi kerran käytetty? No sitä heti kuule silloin, ennen kuin sitä ruvettiin rakentamaankaan. Se oli heti silloin Akkaan. Niin, ja kun siltä Auneksesta oli vähän se kanssa, että sielläkin oli akat alkanut. Joo, niin ja siellä käytiin, minä en ollut siellä, mutta niin, siellä käytiin kuorma-autollinen katsomassa siltä. Joo. No sitten ne vihkiäiset, kesäkuussa 47. Ensimmäinen päivä kesäkuussa. Nekin oli ensimmäinen päivä kesäkuussa. Se oli ensimmäinen päivä. Joo. Ja Hilkka Nikula on syntynyt siinä päivänä. Joo, siitähän se hyvin muistui. Joo, ja olikin sitten kuule justiin, jotta kun se olisi ensimmäiseksi ollut Rauha siellä, niin se joutuu Pirtti säilykyyn kuin vihkiä. Mä muistan sitten senkin, kun kätilöitä ei saanut Kyröstä, piti saada Ylistarosta. Ja ketään naisia ei saanut sitten apuun. Niin se Ylistaron kätilö oli sanonut, että no mitkä juhlat ne nyt sitten on, johon kaikki akat on, jotta kun ne on koko kylän sakkoja. Niin Rauha oli sanonut, että jos en mä täällä olisin, niin siellä minäkin olisin. Ja se muistaa niin hyvin, että Ilkka on syntynyt ensimmäinen päivä kesäkuuta. No, minkälaiset ne oli ne vihkiäiset? Se oli varmaan iso asia näille tälle paikkakunnalle, koko Ylipäälle. Ylko, joo. No, ne oli kyllä fiksut ja siellä oli... Mihinä ne oli ne juuri? Ylipään nuorisoseuralla oli vihkiäiset. Oltiinko sillalla ollenkaan? No kyllä sieltä käytiin ja mentiin läpi. Mä oon ollut kyllä ravintolassa, että en oikein kaikkia se tiedä, mutta sieltä ne tuli kuule sillalta kävellen sitten Ylipäähän. Ja se oli sitten, siinä on sitten yksi hyvä juttu, kun se tosiaan se Rauha sai se Hilka justiin sinä päivänä. Kun se oli ollut häijynä, että kun ei ole ketään saa avuksi, niin Rauha oli sanonut, että siellä mäkin olisin, jos mä täällä johtaisin. No millä mielellä väki yleensä oli, kun silta oli saatu valmiiksi? No tietysti iloisia ja hyviä. Ottiko miehet yhtään miestä väkevämpää? No ilman muuta, ei sen mitään olisi tullut tanssimisesta. Saiko jotkut vähän niin kuin kiitosta eriksensä tämän tästä? No en mä tiedä ainakaan. Ketkä siellä muuten puhui? No Erkkilä Neino ainakin ja sitten piiri-insinööri, tiepiiri-insinööri, mikä Nurberg joku sellainen. Joku sinne päin se oli, en mä sitä näe. No mitäs muuta ohjelmaa mahtoi olla? Laulettiin ainakin ja eikös, minä en kuule sitä, kun mä olin siellä ravintolan puolella, niin mä en oikein kaikkia muista päässyt sitten näkemään, mutta hauskaa siellä ainakin oli. Kuuden aikana ruvettiin illalla tanssimaan ja aamulla 5:30 asti tanssittiin. No kyllä ne melkoiset siltajuhlat. Ja jalat oli kuule niin kipiät, että ei tahtonut millään tohti ottaa kenkiä ja vasta kun pääsi kotiin. No varmaan oli syytäkin. No oli, kyllä ne oli hauskat. Mutta ei tiedä sitten, olisiko enää jälkiinpäin tullut sillalla, olisiko kaikki puhaltanut niin yhteen hiileen kuin silloin. No. Meidän kyllä se oltiin kyllä niin ei tarvinnut kysyä, että mihin se nyt kokoonnutaan. Kyllä niitä oli, kun meidän kyllä se oli joka viikko ompeluseura. Joo. No olisiko nyt tuohon itse sillan rakentamiseen sulla on jotakin mielessä, mitä ei ole vielä ollut esillä tässä? No en mä tiedä, siellä nyt oli Vuorisen Kalevi ja Hiatikon Martti ja Haaniville oli vakituusia. Justiin, no joo. Ja sitten niitä oli se määrä kökkäväki sitten joka päivä. Aika se Plukkalavenne, siitä piti huolen sitten aina. Että. Ja kyllä sinne tuli sitten, tuli Valtaalaasia ja Orismalaasiakin siellä oli. Joo. No sellainen kysymys sitten, että kun nyt on silta valmis ja sitähän jouduttiin sitten purkamaan ja kokoamahan jäiden lähdön
tahdissa. Niin, niin mistä, kuka päätti ajankohdat, koska puretahan? No Ulvisen Viljo, kun se on elämänsä ollut jokirannassa, niin niillä oli jollakin lailla sellainen tuntu, että koska jäät menee, se on kaksi kertaa yölläkin puraattu. Että niin, mä kulin silloin meijerillä töissä ja mä tavallisesti tulin akkaan siltä tälle puolelle. No mä lähdin töihin ja mä antin jo 7 meijerille. Ei ollutkaan silta, no pääsihän sinne nyt sitten. Mutta kun mun mielestä tätä puolin oli niin kuin lyhkää se, kun se oli niin pitkä se verttilavainio sinne. Pitkä ja tuulinen. Niin, siinä tuuli aina. Joo, se on se napuen taistelukenttä ollut. No mitenkäs kökköväki saatiin kokoon, nyt vaikka sitten yöllä? Vaikka yöllä. Se oli Ulvisen Viljo, joka siitä piti huolen siitä, että ei sitä jäät vienyt. Niin kyllä pari kertaa mun mielestä se on yöllä joutunut purkaamaan, että kun mä kuulin meijerillä töissä, niin ei ollutkaan siltaa. No milläs se purku tehtiin? Oliko siinä jotakin apulaitteita? Siinä oli kuule sellainen, taitaa olla vielä, minä en tiedä mihin ne, joku ne keksii, mutta sitä ei tuo järki enää pelaa, niin kuka ne keksi sellaiset kärryt, niitä oli, niin siellä Plukkalla Jaakon niin riihen työnä sillä oli paikka, no se oli tällaiset näin ja siinä oli pyörä keskellä. Ja sitten se toinen pää pantiin sinne pukkamalle ja sitten miehet oli tuolla painona, niin ne nousi kuin tyhjää siellä. Joo, niistä on kyllä kuvaa, että se on sillä lailla. No mitenkäs se sitten, kun nyt lähdettiin keskeltä purkamaan kummallekin puolelle päin, niin syntyikö mitään niin kuin sellaista pientä kilpailua tai muuta? No en mä tiedä, kun no kahvia mä oon joskus ollut keittävä, mutta vain muutaman kauskaan pari kertaa ollut. Äitähän siellä nyt paremmin oli. Mutta se oli kanssa ja kahvin keitto sitten, että siihen laitettiin voileipiä, ettei niiden tarvinnut aivan näljänä se olla. No. Ja eikä siinä kauaa viipynyt, kun ne sen oppii, niin se oli aika. Siinä ei mennyt puolta päivääkään, kun silta oli kahta puolta. Se keskellä aljettiin. Mitenkä olisi käynyt, jos siltaa ei olisi purettu jäiden lähdön aikana? No sen olisi tietysti jäät sitten niin särkenyt. Mutta ne alapukit ne jäi aina sitten, kun vesi nousi, ne alapukit jäi sinne niin paljon alaa, että sitä meni jäät ylittää. Mutta ne olisi ne yläpukit, niin ne olisi sitten särkynyt siinä. Jäät painaa niin paljon nopeaa. Kiitti. Harrastettiinko siinä sellaisia kokkapuheita tai naljailua? No tai ilman muuta. Ootko yhtään sattunut kuulla, mitä ne puhuu ne miehet? No en oikeastaan. Laulettiinko yhtään? No sitä mä en tiedä, sitä voi olla. Vuorisen Kalevilta saat niitä kysyä. Se tietää kuule sitten. Ja sitten niin ilmiömäinen muisti, että se muistaa vuosiluvut ja kaikki. Minä en muista niin. No muuttuuko se kökkäinnostus jotenkin ajan myötä, kun sitä nyt 30 vuotta purettiin ei, ja koottiin? Kuule, ei muuttunut. Se oli aina sama juttu. Sitten kun se loppuu, kun tuo oikein silta tuli, niin mitä me nyt tehdään? Meillä oli pisisormi suus. Joo. No, tiedätkö, muistatko, sattuuko sillalla jotakin onnettomuuksia? Mä tarkoitan nyt niin kuin liikenteen tai pettämisen tai rikkoontumisen kautta. No tai en muuta. Kuule ainakaan muista sellaista. Onhan sitä voinut tapahtua, mutta en mä kyllä muista mitään sellaisia. No sä jo mainittitkin tuohon teräsristikkosiltaan, kun se tuli, niin sitten Ulvilaisetkin joutui ja Kuivilaiset lähtemään töihin johonkin muualle, kun ei enää ollut siltahommiakaan. Niin oli pisisormisuus. Kyllä niin, se oli tosiaan. Niin se niin oli sellaista lailla hauskaa toi juttua, kun meidän kylässäkin oli joka viikko oli ne umpeluseuretta. Sitten sitä jäikin sitä rahaa sitten siitä. Niin no minkähän takia se uusi silta nyt sitten tuli tarpeeseen? No se oli siinä, että kun liikenne tuli, kun Lehmäeltä päin rupesi tulemaan niin paljon liikettä, jotta ne tuli Laurolan tietä, kun sieltä aukesi Ojanperän kautta se tie. Niin sitten se kyllä, se vähän sellainen rasitus oli sitten, joka vuosihan siihen piti uusia jotakin puita ja sillä. Se oli lailla kyläläisille sellainen rasituskin.
Kyllä. Että niin, ja tietysti kasvoo ajoneuvojen painot. Liikenne kasvoo sitten aika paljon. Että ja 6000 kiloa oli alun perin, joo, se niin kantavuus, on sellaisen kuullut. Joo. No, kuinkahan päädyttiin sitten siihen, että sellainen teräristökkosilta nyt sitten laitettiin? No se on kuullut miesten meininkiä. Mä oon ollut vain siellä keittiöpuolella. Muistatko, kuka toimii siinä teräristikkosilta homman, sen siltatie johtokunnan puheenjohtajana, tai ketä siinä oli mukana? Mä en muista, mutta Vuorisen Kalevina mä tietää nämä asiat kaikista parhaiten, nämä miesten jutut. Mä tiedän vain niistä akkaan asioista. Oliko sä yhtään katsomassa silloin, kun siltaa siirrettiin? Tai kyllä, montakin kertaa. Sehän kun mä kuulin meijerillä töissä, niin joo, monta kertaa oli, että mä tulin tälle puolelle aamulla, kun mä menin töihin, kun mä lähdin, niin ei ollutkaan. Mutta ei tarvinnut kertaakaan pyörtää. Ja kyllä se jonkunlainen tieto tuli aina, että akkaa siltä on puhettu päin. Mä tiesin tulla sitten toista vuotta. Jos on kysymyksiä muilla, niin Onhan nyt toki. Vastaa Matille. Puhu mulle, vaikka se kysyy tuolla. Joo. Olihan niitä toki. Mutta millainen perustelija, ettei sitä tarvita? Tai se oli vissiin vain sen, että jos kukaan antanut mitään. Jotta niin. Mä muistan yhdenkin isännän. Se sanoi, että ei siitä kuule mitään tuu. Mun 2 kertaa vai 3 kertaa se oli valtuustossa sitä tuu. Mä sanoin, että joo, mutta nyt on akat asialla. Ei tuu mitään, mutta sitten kun oli akkaan sillä vihkiäisesti, se tuli mulle sanomaan, että en mä kyllä sua ole silloin uskonut. Mä sanoin, että no mähän sanoin, että akat on asialla, niin silloin sitä tulko. Se oli oikein tosi hauskaa aikaa. Sitten oli pisin sormisuus, kun ei tarvinnut tehdä mitään. Aivan tuntuu, että nyt meiltä on kaikki työt kaikki. Sieltä sitten kaikki viikokin jotakin aina. Meidän kylässä oli kyllä joka viikko ne ompeluseurat. Sieltä sitten rahaa kyllä eniten tuli. Mutta siihen saatiin sitten kunnalta ja valtioltakin, mutta summia mä en tiedä. Jotta sitä jäikin sitten, mutta sitä mä en tiedä, minkä ne panti. Siinä oli joku kyllä sellainen, että se ei aivan turhaan mennyt se rahat, mitä siitä jäi. Tehtiinkö sitä vielä kökkää sitten siihen niin kuin ylläpitorahastoon sen jälkeen? No ei, mä en tiedä, kun se oli kuulosti miesten meininki, että mä en tiedä. Niin, että siitä se on siitä vain sitten, että miehet siinä enemmästi tietysti asialla oli, mutta se vain sattuu, että akat sen alkoon. Joo, mä vain ajattelin siinä, että mä tiedän, että siinä on tehty 1001 kanavatyötä siitä. Joo, niin. Niin. Tämä on sillasta, että liittyykö ne mitenkään tähän asiaan, se sillan no, ylläpitämiseen. No en mä tiedä kuin siitä sitten, että minkä ne rahat joutuu. Mutta se oli vain sitten, se oli meikäläisille niin kuin kauhean mukava, kun se tuli. Mulla on itselläkin se kanavatyö. Ja tein niitä montakin ja sitten niitä pantiin vielä arvoollekin niitä kanavatöitä, että mä tiedän, että ne olisi siinä kaikki käytetty. Se oli vain sellaista hauskaa asiaa, aikaa. Jotta sitten, kun se oli kaikki valmiina, niin sitten oli pisin sormisuhta, mitä mä nyt. Meidän kylässä se nyt olikin kaikista eniten sitten. Ja Uovilaista sitä nyt enemmän tarvittikin. Laurolaasilla oli Perttilän silta ja Ylistölaasilla, Uivilaasilla oli Eikkolaasilla. Ja nyt sitten se oli siinä, oli se Viljo, joka oli elämässä niin jokirannassa asunut, niin se sitten huolti sen, jotta tiettiin ottaa silta pois ennen kuin jäät meni. Se oli hieno asia, kun oli näin. 2 kertaa se on otettu yöllä. Ja yhtenä Otettiinko niin sitä turhaa pois koskaan? Ei, kyllä se oli niin, että kaikista pisin aika oli vissiin 2 viikkoa. Kun jää painoa jo, ja sitten kumminkin tuli niin paljon kylmää, että ei mennytkään, niin että 2 viikkoa on pisin aika, mitä se on ollut pois. Ja koottiinko se sitten vasta, kun alapukit näkyy, vai pystyykö ne kokoamaan kyllä sen veteenkin? Kyllä ne pystyy jo kokoamaan niitä veteen loppuaikana. Niin taidot oli kehittynyt. Erkkilän Pekkahan siellä klepy. Taidot oli kehittynyt, niin sitten pystyttiin. Joo, näin ja katteltiin.
Kaikista lyhin aika on vissiin viikko, kun se oli pois. Niin. Jotta yhden kerran on ollut sillä, että se on yöllä otettu poikes ja sitten se on päivä, niin aamulla jäät meni. Kyllä. Kiitoksia, mä luulen, että tämä riittää varmaan. Joo, aivan erinomaisesti sinä muistat. Kiitos, kyllä.